Paljon puhuttiin Robbenin syöksyistä ja hän myöntikin, että yhden pikku heittäytymisen teki. No se väärä. Mun mielestä se eka oli ihan selkeä niin kuin pilkku, että siinä tuli jaloja ja tämä toka oli vähän mielenkiintoisempi loikka. Mutta joo, eihän siis tosi kiva, että se myöntää, että se joskus hyppii, mutta olihan se mun mielestä ehkä teki jostain vähän liian rehellisen futiskentälle, mutta se kuuluu hänen peliin ja monen muun peliin, että hän tekee kaiken sen voiton eteen, että kyllä mä mieluummin ehkä otan ton pikku filmaamisen, kuin että purat koko ajan jotain jätkä. Miten sä uskot erotuomari, miten se suhtautuu Robbenin ensi matsissa, kun kumminkin tuli niin sanotusti ulos kaapista noista No mun mielestä niin Dumari pitää siihen ilman muuta niin ottaa niin sitten kantaa. Ja eihän Robbenille tähän asti ole vihelletty läheskään kaikista rikkeistä. Tuomarit kyllä tietää sen maineen, mutta jos kaveri myöntää, että hyppii, niin en mä usko, että se enää montaa pilkkua saa, ainakaan näissä kisoissa.